tänään viettämässä ainutkertaista hetkeä tässä kodissa. Te olette saaneet pienen ja tänään Jumala kutsuu hänet nimeltä omakseen ja lahjoittaa pelastuksen. Psalmissa sanotaan ihmisen elämästä näin. Herra, sinä olet luonut minut sisintäni myöten. Minä olen ihme, suuri ihme ja kiitän sinua siitä. Olen saanut hahmoni näkymättömissä, muotoni kuin syvällä maan alla. Sinulta ei pieninkään luuni ole salassa. Sinun silmäsi näkivät minut jo idullani. Sinun kirjaasi on kaikki kirjoitettu. Ennen kuin olin elänyt päivääkään, olivat kaikki päiväni jo luodut. Näin me saadaan tänään luottaa taivaan Isän hoitoon ja siihen, että hän tietää meidän elämämme. Ja nyt aivan ensimmäiseksi ilmoitan lapsen nimen. Te vanhemmat olette antaneet lapselle nimeksi Aato Olavi Pakarinen. Vanhemmat ja kummit, Pyhä Kahte velvoittaa teitä yhdessä seurakunnan ja seurakunnan lapsityön kanssa huolehtimaan Aato Olavin kristillisestä kasvatuksesta. Nyt annan pyhän ristinmerkin otsaan ja rintään. Ota pyhä ristinmerkki otsaasi ja rintaasi. Todisteeksi siitä, että ristinäytetty vapahtaja on sinut lunahtanut ja kutsuu opetuslasta. Hiljennetaan yhdessä rukouksessa. Kaikkivaltias Jumala, kahteessa annat armosi tulvia ylitsemme. Vapautat meidät synnin kuoleman pahan vallasta ja liität Kristukseen. Me rukoilemme, lahjoita pyhä henkesi tälle lapselle, joka on nyt siunattu pelastuksen merkillä, ristin merkillä. Auta häntä uskomaan sinuun, että hän eläisi lapsenasi ja pääsisi kerran luoksesi taivaskotiin. Kuule meitä vapahtajamme, Jeesuksen Kristuksen tähden. Jotta hän koskisi heihin. Opetuslapset moittivat tuojia. Mutta sen huomatessaan Jeesus närkästyi ja sanoi heille, sallikaa lasten tulla minun luokseni, älkää estäkö heitä. Heidän kaltaistensa on Jumalan valtakunta. Totisesti, joka jotaa Jumalan valtakuntaa vastaan niin kuin lapsi, hän ei sinne pääse. Hän otti lapset syliinsä, pani käteensä heidän päälleen ja siunasi heitä. Jeesukselle lapset olivat näin tärkeitä. Raamatussa oikein halutaan pysähtyä tämmöisen hetken ääreen, jolloin Jeesus otti lapset syliin, siunasi heitä. Eikä Jeesuksella ollut kiirettä mihinkään. Tänäänkin vapahtaja on meidän keskellämme näkymättömänä läsnä. Ja hän haluaa siunata ja ottaa omakseen tämän pienen opetuslapsen. Tuo valkoinen kahtemekko kertoo siitä, miten me olemme hänen ikioma. Ja saamme lahjaksi tässä kahteessa kaiken sen, mitä Jeesus on meidän puolestamme tehnyt. Kahteen jälkeen on teidän vanhempien aika vähitellen panna noita pieniä käsiä ristiin ja yhdessä opetella rukoilemaan, puhumaan taivaan Isälle lapsen kanssa. Te voitte kertoa hänelle Jumalasta, joka kantaa ja välittää, ja Jeesuksesta. Te voitte tuoda häntä päiväkerhoon ja avoimeen päiväkerhoon, äiti-lapsipiiriin. Yhdessä voitte opetella elämää lapsen kanssa. Vanhempina tämä lapsi teitä kasvattaa
kunnes 15 vuoden kuluttua on konfirmaatio. Silloin te kummit olette myös siellä Laukaan kirkon alttarilla mahdollisesti siunaamassa tätä lasta. Aatos Olavi. Minä kahtaan sinut nyt. Pojan ja Pyhän Hengen. Herran Jeesuksen Kristuksen aamun, Jumalan rakkautta, Pyhän Hengen olkaa. Olkoon sinun. Kuva. Muistana tästä äänekertaisesta kahteen hetkestä. Mä sytytän Aatos Olavin aivan ikioman kahteen kynttilään. Tuo kahta kynttilää muistuttaa Jeesuksen omista sanoista. Minä olen maailman valo, se joka minua seuraa, ei pimeydessä vaella, vaan hänellä on aina oleva elämän valo. Te voitte polttaa tätä Aatos Olavin nimipäivinä ja syntymäpäivinä ja 15 vuoden kuluttua sitten kotona konfirmaation jälkeen. Saatan nyt äidin kukkaa. Mennään käsitään. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakunta. Tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi. Niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valta, ja voima ja kunnia ja kaikki se. Aamen. Voitte jäädä tähän lähelle vielä. Mä siunaan teitä. Herra siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhaa. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen. Nyt voidaan sitten ihan istua ja laulaa Jumalan kääntelöllä. Lapset tykkäävät varmaan laulaa Jumalan kääntelöllä 4. Sä osaat laulaa. Mä kun laulan, kaikille tulee tonaan. Voidaan näin istuakin olla. Niin. Tulkaapa lapsetkin mukaan. Jumalan kämmenellä ei pelkää lintunen. Jumalan kämmenellä ei pelkää ihminen. Kaikille tilaa riittää, kaikille paikkoja on. Jumalan kämmenellä ei kukaan ole turvaton. Jumala meitä kutsuu nyt suojan turvaisaan. Jumala meitä kutsuu ja
kanssa on Jumalan kämmä